Tämä on Lahden kaupungin kirjaston pelidiplomi vuodelle 2022, eli pelivinkkilista, jonka tavoitteena on edistää pelilukutaitoa ja kannustaa peliharrastukseen. Kirjaston henkilökunta on valinnut listan pelit 8 eri aihealueesta, joista jokaisesta on 15 peliä. Listalla on pelejä monipuolisesti eri tasoisille ja ikäisille pelaajille. Pelidiplomi suoritetaan pelaamalla yhteensä 9 eri peliä listalta. Voit valita yhdestä kategoriasta kuitenkin korkeintaan 3 peliä. Pelejä ei tarvitse pelata läpi asti. Riittää, että olet mielestäsi tarpeeksi tutustunut peliin. Tarkoituksena on kuitenkin pitää hauskaa samalla kun pelaa uusia pelejä. Löydät pelidiplomista sekä konsolipelejä että lautapelejä. Voit suorittaa diplomin pelaamalla molempia tai voit pelata vain toisia. Haluaisimme kuitenkin haastaa sinut kokeilemaan pelejä myös oman mukavuusalueen ulkopuolelta. Pelidiplomin voi suorittaa yksin tai perheen tai muun porukan kanssa. Emme kuitenkaan hyväksy suorituksia, joissa on selvästi rikottu ikärajoja. Päivitämme pelidiplomia vuosittain, joten tämän listan suorittamiseen on aikaa vuoden 2022 loppuun asti. Täytä suorittamasi pelit lomakkeeseen, joka löytyy pelidiplomivihkosta. Kun palautat lomakkeen kirjastoon, saat virallisen kunniakirjan ja voit halutessasi osallistua lahjakortin arvontaan. Lomakkeen viimeinen palautuspäivä on 31. joulukuuta ja arvonta suoritetaan 4. tammikuuta vuonna 2023. Voittajille ilmoitetaan henkilökohtaisesti.